Tervetuloa sarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Tämä sarja on tarkoitettu palauttamaan Raamatun arvovalta. Tänä päivänä nuoret jättävät seurakunnat sen takia, että media ja Tieteen iltasanomat ja muut lähteet koulu ja yliopisto ovat tuhonneet Raamatun arvovallan kertomalla tarinoita alkuperästä, niin sanottua alkuperätiedettä. Tarkoitukseni tässä sarjassa on osoittaa, että alkuperätiede ei ole toistettavaa tiedettä, se on vain tarinan kertomista ja erilaisten tarinoiden sepittelyä ja kertomista. Muista se, että tiede, kokeellinen tiede, tieteellinen menetelmä on aina sopusoinnussa Raamatun kanssa, koska myös tiede on Jumalan luomaa, eikä se voi taistella Jumalan ilmoitusta vastaan. Raamattuhan on Jumalan meille antama ilmoitus asioista, joista emme muuten tietäisi mitään, niin kuin luominen. Jos Jumala ei olisi ilmoittanut meille, mitä luomisessa tapahtui, niin emme voisi siitä mitään tietää. Ja tietysti kokeellinen tiede, tieteellinen menetelmä on täysin 100% harmoniassa Raamatun kanssa. Huomaa, että tämä ei tarkoita sitä, että Raamattu olisi jonkinlainen luonnontieteinen oppikirja, ei sinne päinkään. Mutta se historiallinen raami, mikä Raamatussa on, sopii hyvin luomiseen, täydelliseen luomiseen, lankeemukseen, missä kaiken rappeutuminen käynnistyi. Se sopii siihen erinomaisen hyvin ja se sopii myös siihen, että me voimme käyttää tieteellistä menetelmää, toistettavaa tiedettä siihen tarkoitukseen, mihin se sopii vallan mainiosti. Eli me voimme tuhota tämän ateistien, darwinistisen evoluution, tämän ateistien harhaopin, millä Jumala on pyritty tuhoamaan. Me voimme tuhota sen ateistien tavallaan niin kuin omalla aseella, kääntää heidän aseensa heitä itseään vastaan ja tuhota tämän alkuperätarinan itsestään kehittyvästä maailmasta, itsestään putkahtaneesta luomakunnasta ja itsestään kehittyvistä eläimistä. Me voimme tuhota sen tieteellisellä menetelmällä ja tämä on tärkeä. Pidä siis tieteellinen menetelmä erillään ja alkuperätiede erillään. Ne on yhtä kaukana toisistaan kuin mitä itä on lännestä. Tieteellinen menetelmä toimii, alkuperätiede ei toimi. Se on täysin vastoin kaikkea sitä, mitä me tieteellisestä tutkimuksesta tiedämme. Ovatko valaat kehittyneet virtahevon kaltaisista eläimistä? Tässä jaksossa otan esiin tämän yliopiston akatemioiden väitteen siitä, että valaat olisivat kehittyneet virtahevon kaltaisista eläimistä. Eli suomeksi sanottuna virtahevon kaltainen sorkkaeläin olisi lähtenyt kroolaamaan tonne valtamereen ja mieltynyt siihen hommaan niin paljon, että olisi katsonut asialliseksi muuttua ryhävalaaksi. Jos yliopistossa kysytään tentissä sinulta, että mistä valaat ovat kotoisin, niin sä vastaat siihen, että virtahevon kaltainen sorkkaeläin kehittyi valaaksi, niin saat täydet pisteet. Mutta mitä ihmeen pelleilyä. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että valaan esi-isiksi on tarjottu vaikka mitä. Darwinin kirjassa puhutaan karhusta, joka lähti uimaan, kita auki syömään hyönteisiä järven pinnalta. Ajateltiin, että valas olisi kehittynyt siitä. Välillä se oli susi, joka lähti uimaan, välillä vuohi, joka lähti uimaan. Ja tällä hetkellä muodissa on se, että uimaan lähtenyt virtahepo muuttui valaaksi. Mutta tässä sulla on lupa ajatella ihan itse, että onko tällaisessa väitteessä mitään järkeä. Pystyisikö sattumanvaraiset mutaatiot ja luonnon valinta muuttamaan virtahevon kaltaista sorkkaeläintä niin paljon, että niistä tulisi ryhävalas? Tässä kuvassa on erilaisia sorkkaeläimiä, virtahepo mukaan lukien, ja sitten siinä on valas. Ja kovalla
tieteellisellä auktoriteetilla, jos titteli on dosentti tai professori, niin julistetaan katederista yliopistossa, että näin se vaan on, kuulkaas opiskelijat, että virtahepo lähti ja uimaan ja muuttui valaaksi, niin näin se on. Mutta älä mene mukaan tällaisiin hassutuksiin, vaan kysy hankalia kysymyksiä, koska valas on todella erikoinen eläin. Ja jotta virtahepo muuttuisi valaaksi, niin tarvittaisiin miljoonia ja miljoonia samaan suuntaan vaikuttavia muutoksia DNA:aan, jotta se olisi edes teoriassa mahdollista. Ja tämmöinenhän tietysti on pelkkää pelleilyä, kun väitetään, että virtahepo muuttuisi valaksi. Kuvia tarkastelemalla, niin sä huomaat, että tämä ei näytä kovin vakuuttavalta. No millä he perustelee tätä, niin he perustelee sitä, että sorkkaeläimillä ja valaalla on joitakin samoja niin kuin proteiineja. Ja se todistaisi, että ne on niin läheistä sukua, että ne voidaan luokitella molemmat siis sorkkaeläimiksi. Että valaskin olisi toisin sanoen Artiodactylaan kuuluva sorkkaeläin, niin no, jos me ajatellaan näin, että jos sillä on samoja proteiineja ja sen takia ne on sukulaisia, niin tämän saman logiikan mukaan me oltaisiin 50% banaaneja, koska meillä on 50% samoja proteiineja kuin mitä banaaneilla on. Että hyvänen aika, että onko tässä niin kuin mitään järjen hiventäkään? Ei tietenkään. Ja tämähän menee yhä pidemmälle ja pidemmälle silleen, että kun puhutaan siitä sattumalta pienen lämpimään lätäkköön ilmestyneestä onnettomasta alkusolusta, joka ei tiedä, mitä se nyt seuraavaksi tekisi. Pitäisikö tässä ruveta jakautumaan vai mitä tässä nyt sitten tehtäisiin ja mistä se jakautumisalgoritmi saataisiin, niin tämä on ihan samanlaista pelleilyä, että vertaamalla näitä proteiineja, niin pannaan kaikki elävät oliot sukulaisiksi, niin tämä on täysin niin kuin päätöntä tiedettä. Tämä on täysin epätieteellistä sadunkerrontaa, joka saa tietysti lapset ja nuoret vakuuttuneiksi, kun se dosentin arvovallalla julistetaan, mutta hyvä ystävä, rupea ajattelemaan itse, että älä niele kaikkia tällaisia tarinoita. Onko olemassa elämän sukupuuta? Eli elämän sukupuuta ei ole olemassa. Kaikissa koulukirjoissa ja yliopistoissa sulla on semmoinen solu, jonka alla lukee LUCA, Last Universal Common Ancestor, viimeinen yhteinen kaikkien alkusolu, niin ei semmoista ole olemassa. Koska me voidaan DNAsta nykyään katsoa, että kaikissa eläinheimoissa on ihan oma semmoinen setti omia proteiineja, joita kutsutaan singleton-proteiineiksi, jotka on orpogeenien eli isättömien ja äidittömien geenien tuotteita, niin nämä orpogeenit, nämä singleton-proteiinit, niin singleton-proteiinien olemassaolo näissä luoduissa heimoissa osoittaa vuoden varmasti, että mitään yhteistä sukupuuta ei ole olemassa. Eli on täysin rikollista väittää, että olisi olemassa eläimen sukupuu. Ei sitä ole. Ja tämä on tämän tieteellisen menetelmän, tuoreen tieteellisen tutkimuksen niin kuin riemuvoitto tänä päivänä. Että olen esittänyt näissä jaksoissa murskatodisteita darwinilaista evoluutiota vastaan. Tässä on yksi, joka kaataa evoluution. Eli kaikissa luoduissa eläinheimoissa on satoja semmoisia niille ominaisia proteiineja, että et voi mitenkään hypätä niin kuin koiraeläimistä kissaeläimiin. Siinä on ylikäymätön kuilu. Ne singleton-proteiinit, joita on sadoittain, niin ne osoittaa viiltävällä tarkkuudella, että luominen on tapahtunut tosiasia. Ja väite yhteisestä alkusolusta on näennäistiedettä, eli täyttä humpuukia. Ja se on ällistyttävää, että sitä vielä niin kuin kehdataan opettaa. Eli tässä ollaan nyt sellaisessa tilanteessa, että kun sanotaan, että ihmisen ja
simpanssin ero. Tässä kuvassa sä näet nuoren tytön ja simpanssin, niin kyllä se näyttää niin kuin pikkasen erilaisilta, mutta sanotaan, että tässä on niin kuin DNA-ero on 1% ja se osoittaa tämän sukulaisuuden, niin tämä on totaalista humpuukia, koska vaikka näillä olisi 100% sama DNA, niin ei se tarkoita sitä, että ne olisi sukua keskenään. Miten mä näin voin sanoa, koska näiden simpanssin ja ihmisen epigeneettinen informaatio, siis se toinen tietopankki on totaalisen erilainen. Se on aivan kuin eri planeetalta. Eli vaikka DNA niin kuin olisi, kun väitetään, että se on 99% samanlainen, no ei se ole sitä, se on noin 86% todellisuudessa. Mutta vaikka se olisi 100% samanlainen, niin ei se tarkoita mitään sukulaisuutta, koska se epigeneettinen informaatio simpanssin ja ihmisen välillä on yhtä kaukana toisistaan kuin itä on lännestä. Eli se ero on epigeneettisen informaation puolella ja kaikki se, mitä tiedotusvälineissä, tieteen iltasanomissa, yliopistossa, akatemiassa toitotetaan, että ihminen ja simpanssi on ero olisi 1%, niin se on täyttä roskaa antiikista vanhentunutta tiedettä, jolla ei ole mitään tekemistä niin kuin modernin tieteen ja tieteellisen menetelmän kanssa. Ja johan nyt niin kuin järkikin sanoo, kun sä katsot näitä kuvia nuoresta tytöstä ja simpanssista, että väite, että nämä olisi lähisukulaisia 1% päässä toisistaan, niin on totaalista humpuukia. Ja eroja löytyy vaikka mistä. Ihminen puhuu, simpanssit ei koskaan tule puhumaan. Tämä apparaatti, josta tässä on kuva, niin se on täysin erilainen. Ei simpanssin kurkulla ja nielulla voi ikinä puhua. Se on täysin mahdotonta. Ihmisen nielu on rakennettu puhumista varten ja jokaisen ääni on lisäksi kuin sormenjälki. Et sen takia, jos jotakin haastatellaan jotain henkilöä ja halutaan salata sen henkilöllisyys, niin se ääni niin kuin sotketaan, koska ääni on kuin sormenjälki, mistä sä tunnistat ihmisen. Se on niin kuin kasvot on niin kuin sormenjälki, ääni on niin kuin sormenjälki. Simpanssit ei koskaan puhu eikä laula opera-aarioita, koska kurkku on ihan erilainen. Elämän puuta ei ole. Orpogeenit ja niiden tuottamat singleton-proteiinit mitätöivät viiltävällä tarkkuudella väitetyn elämän polveutumisen alkusolusta. On rikollista opettaa elämän syntyä yhteisestä alkusolusta. Häviääkö tietoa perimän DNAsta, kun eläimet lajiutuvat? DNAsta voidaan todeta luomisen yrttitarha. Eläinheimot on kaikki luotu erillisiksi ja niihin on luomisessa esiasennettu valmiiksi sopeutumismuuntelun mahdollisuus epigeneettiseen tiedostoon. Heimosta toiseen et voi hypätä. Sudesta lajiutuu kettu, mutta sudesta ei lajiudu kotikissaa. Tämä on selvä asia ja nyt me ollaan tilanteessa, missä tieteellinen menetelmä, toistettava tieteellinen tutkimus on vuoren varmasti osoittanut, että evoluutio ei ole totta, ei ole mitään alkusolua. Kaikki eläinheimot on luotu erikseen ja niiden välillä on ylittämätön kuilu. Ja se muodostuu näistä singleton-proteiineista, joita isättömät ja äidittömät orpogeenit korjaavat. Tässä taas yksi raudan luja esimerkki siitä, että evoluutio on vain tarinaa ja Raamatun mukainen maailmanhistoria on totta. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.